Nyt tulee myrkytetty karkkihaaste. Tiedätkö säännöt? Joo. Okei, no niin, sit voidaan aloittaa. Tää karkki on myrkytetty. Mua jännittää. No, tää. Mä syön nyt eka tän. Okei. Okay. Elos ollaan. Mitä? Elos. Ah! Karkit vähenee. Pidot paranee. Okei. Kuoliko mä? Okei, mä hävisin, mut haluatko vielä yrittää? No voin mä. Mä oon silti voittaja. Sitten kun mä syön nää kaikki 3, niin ei vieläkään. Mitä? Eli sampakko vai hylje? Vai onko toi delfiini? Okei, Siiri on aika hyvä pelaa tätä karkkipeliä. Kommentoi, minkä näistä karkeista, jotka me just syötiin, saisit valinnut.